Terve ja tervetuloa SM Sprinttiviestin karsintaan. Paikkana on Kurikka ja etukäteen oli tiedossa, että tämä karsinta on tämmöisellä vähän harvempaa asutulla alueella ja finaali on sitten siellä keskustan puolella. Eli tämä homma toimii niin, että karsinnassa joukkueen jäsenet eli yksi mies ja yksi nainen juoksee henkilökohtaiset radat ja sitten yhteenlasketuista ajoista katsotaan, että ketkä 40 joukkuetta pääsee finaaliin. Ja tällä kertaa sieltä ei kovin montaa hyväksyttyä joukkuetta tippunut. Tuossa lähti samaan aikaan HSN 18 sarja joukkueen Rasmus Töyrylä ja jätti mut kyllä ihan S-vetoa tuossa heti kiihytyksessä. Oli edellisenä päivänä ollut täys knockout-päivä Merikarviassa, niin lähdin tähän SM Sprinttiviestin karsintaan aika kevyellä vauhilla ja niitä taisi tehdä suuri osa muistakin. Eli mun parina oli Eveli Kaasiku ja oltiin HS1-joukkue. Mutta ei kuitenkaan HS:n paras joukkue sitten lopulta. No ykkösväli oli tämmönen aika pitkä ja siinä oli periaatteessa oikeastaan 3 eri vaihtoehtoa ihan tuolta vasemmalta tai tuolta mistä mä menin tai sitten ensimmäisen tuolla oikealla olevan talo olisi voinut kiertää toiseltakin puolelta. Mä ajattelin, että mä nyt hyödynnän suoraa asfalttia niin paljon kuin mahdollista. Tää oli ihan hyvä valinta varmaan, nämä oli aika tasaisia kuitenkin kaikki. Tossa oli vähän tuollaista soraa, niin sitä joutui pikkasen kiertämään. Ei se mitään. Lähdin tähän karsintaan sellaisilla kunnon maantiejyräkengillä, niin noi tollaset rinteet ja nurmikot oli aika pahoja. Halusin säästellä jalkoja niin paljon kuin mahdollista. Kakkosväli ei mitään reitin valintaa, mutta piti vaan osata mennä tähän oikeaan väliin. Kolmoselle sama homma, että ei oikein ollut reitin valintaa. Tässä oli kyllä kisan pahin paikka, että ei mennyt saada vauhtia. Hidastuu tuossa alamäen jälkeen mitenkään. Mutta muuten kyllä pärjäsi ihan hyvin noilla maantiekengillä, että se oli ihan hyvä ratkaisu tähän. Kuitenkin sen verran paljon oli tollaista asfalttia ja muuten vaan tasasta. Siinä mennäsin törmätä siihen 18-vuotiaiden joukkueen jäseneen. Ja no nelonen mä jotenkin meinasin mennä tonne vähän oikealle tossa. En tiedä mikä mulla oli siinä mielessä, mutta ei ollut ihan tarkka suunta tähän välille, niin vähän kaarsin tuolta liikaa oikein kautta, mutta sitten kuitenkin lopulta tajusin, mihin väliin piti juosta. Ja olin kattonut ainakin tonne 5 asti jo reitinvalinnat siinä ykköstä kohti juostessa siinä pitkällä suoralla, niin tai sen verran ainakin, että ainakin jonkinlaisen OK-reitinvalinnan oli huomannut. Ja koska tässäkään ei ollut sinänsä edes vaihtoehtoja, niin tämä oli se reitti, jonka oli valinnut siinä jo ykköselle juostessa. Kutoselle oli kanssa aika selvää, että kannattaa lähteä täältä puolelta. Eli jos tuossa olisi rasti ollut pikkasen eri paikassa, niin olisi varmaan ollut toi vasenkin ihan hyvä ja olisi se varmaan nytkin ollut, mutta omaa silmää tämä oli nyt niin selvä, että ei paljon tarvinnut miettiä. En kyllä tiedä faktaa, että oliko toi edes lyhyempi, mutta niin, mielenkiintoista. Voisi katsoa ehkä tässä äänityksien jälkeen, että miten se meni. Laittakaa kommentteihin, miten olisitte mennyt itse kutoselle. Seiskalle oli tämmönen väli taas, että ei ollut reitinvalintaa, mutta oli tämmönen väli kuitenkin, että piti koko ajan pikkasen tässä alussa varsinkin pitää itteensä kartalla. Ja sitten
oli jo pitkään tiennyt, että toi 7-8 väli on tosi pitkä. Ja tässä sitten varmaan videoltakin näkyy, niin hidastui vähän vauhti, kun kattelin sitä 8 väliä. Ja kyllä se vähän pelotti, että noin pitkä väli, niin siinä on aina riski, että ei huomaa jotain hyvää reittiä, mutta tämä nyt oli kuitenkin semmoinen, että kun oli tai oikeastaan toi yksi tieylitys vaan, mistä kannatti mennä, niin ei ollut niin vaikea tämä väli. Tästä olisi voinut mennä tonne oikealle tuosta talon ja aidan välistä, mutta en mä tajunnut sitä vaihtoehtoa ollenkaan. Katoin vasta jälkikäteen live-eloksista, että sieltähän oli mennyt tämän välin pohjat. Mietin tässä sitä vaihtoehtoa, että olisiko mennyt tuolta toi ihme pellon poikki tonne ylityspaikalle, mutta siitä ajattelin, että se on ehkä liian iso riski kuitenkin. Se on vähän lyhyempi, mutta siitä ei oikein tiedä, että millaista se on juosta. Se oli tuollaista haaleankeltaista, niin ajattelin, että parempi nyt vaan mennä tätä asfalttia pitkin. Varsinkin tuolla mun kenkävalinnalla. Rastivälin loppukin oli tässä jo muotoutunut ihan lopulliseen muotoonsa, että olin päättänyt mistä menen. Sitten kun katsoi tuonne vasemmalle, niin olisi toi ollut ihan ok, että olisi tuolta voinut oikaista tuota peltoakin. Tässä oli tämmönen aika tarkka paikka, mutta toi nauhoitus oli niin selkeä tossa, että ei tossa voinut vahingossa juosta piha-alueelle. Se oli kyllä hyvä. Tollaset piha-alueet on just kyllä sellaisia paikkoja, että siellä voi tulla aika herkästi jotain vahinkohylsyjä, jos ne piha-alueen rajat ei ole selkeitä ja ei ole nauhaa käytetty tarpeeksi, niin se on ihan hyvä tämmöisissä vähän isommissa kisoissa, että sitä nauhaa on sinne laitettu, vaikka periaatteessa karttahan se määrittää, mistä saa mennä, mutta on ne kuitenkin aina vähän turhia, että joku vahingossa vähän oikaisee jonkun pihan kulman poikki, kun ei niitä aina voi oikeasti kovassa vauhdissa huomata. Tuosta katsoin, että aksu tuli sieltä. Mä katsoin vähän tuossa kellostakin sitten, että millaistahan vauhtia mä oon lähtenyt aksuun verrattuna, kun tiesin, että se lähti siihen minuutin eteen ja vilkasin sitten, että mihin aikaa se on tuossa rastilla ja pystyy sitten vähän arvelemaan, että onko jossain ihan liian kovaa tämä alu. Vähän mä ihmettelin, että millaista reittiä se tuli tuohon rastille, että katsoin, että kyllähän tämä pitää tuolta vasemmalta mennä, niin siinä jäi kyllä kiinni pummista. Tossa vähän taisi vilkasta kelloa ja katsoin, että joo, suunnilleen samaa vauhtia ollaan lähetty, että ei tarvii ihan hirveästi ainakaan hidastaa. Että voi jatkaa samanlaista. Tuohon kympille, niin katsoin kyllä kartasta. Kartasta oli ihan selkeä, että rasti on tuolla aidan ulkopuolella, mutta sitten mä vielä tarkistin määritteestä ja määrite oli niinku katoksen kulman ulkopuolella. Sitten mä vähän mietin, että jos se on niinku katoksen kulma se määrite, niin voiko se olla, että se on tuolla kuitenkin aidan sisäpuolella, mutta sitten mä onneksi näitä rasti aika kaukaa ja siellä se oli missä kartallakin. Ei pitäisi katsella noita määritteitä, jos kartasta näkyy selvästi, että missä se rasti on, kun saattaa vaan mennä enemmän sekaisin. Yhdelle toista oli tämmönen aika
toteutusväli taas, että ei hirveästi reitivalintavaihtoehtoja, mutta tässä piti kuitenkin tämän väliaikana päättää, miten menee tonne 12. Mä olin kyllä se jo muistaakseni kattonut hyvissä ajoin etukäteen, niin ei tarvinnut sitäkään siinä sitten enää miettiä. Tämä oli ihan hyvä tämmönen reitinvalintaväli, että sai päättää meneekö oikealta vai vasemmalta. Mutta tämä vasen näytti omaa silmää selvältä valinnalta ja sieltä taisi tulla parhaat väliajatkin. Se olikin sitten oikeastaan radan viimeinen reitinvalintaväli, ja oli jo sen verran vilkuillut eteenpäin, että on vaan tämmöistä suoraan mentävää väliä enää. Tai ei nyt välttämättä suoraan, mutta sellaista väliä, missä ei ole reitinvalintaa, niin pystyy vaan keskittymään sitten toteutukseen loppuradan. Ihan hyvä tämmönen hallittu karsintaveto, kun vähän semmonen jännä lähtökohta, kun oli kuitenkin aika väsynyt edellisestä päivästä siinä aamulla, ja sitten kun tiesi, että oikeasti, että jos vaan suunnilleen pysyy kartalla ja saa kaikki leimat, niin ei ole finaaliin pääsystä mitään epäselvyyttä. Niin ja sitten vielä tämmönen vähän näennäisesti helpompi maastoalue ja keskittyminen ehkä senkin takia vähän haastavaa, niin pystyi kuitenkin pitämään tässä sillä suunnilleen hallinnassa ja ei tullut mitään ihmesekoilua. Saatiin sitten ihan hyvä lähtöpaikkakin siihen finaaliin, kun oltiin karsinna jotain 7 suunnilleen. Mutta eipä siinä, ihan mukavat kisat oli. Kiitos kisajärjestäjille ja kiitos kun katsoitte videon, moro!